Tady se mějte, že vám jako to patalo je. Joten nyt on lähellä kyllä ruoroliin kakkosella tässä, mutta nyt siellä alkaa jälleen hänen autotakin höyryämään siihen malliin tätä kuskillakin olla vähän lämmössä pinnassa. Ruori on suorittamassa todella kauanlainen pätkälle päässä. Sinne pälkäneen tipan taakse.
kun toistaa rekkiä on tuottu. Lisäksi kääntää myöskin hassun kulmaamassa ja kun näkee tuon portin, niin tajuaa, niin että nyt on kääntöä. Thank you.
siitä portin. En ole aivan varma, mutta tuosta se ei kuitenkaan varmastikaan enää lähde nousemaan. Ate varmasti ottaa auton mieluummin ehjän alas. Nyt se on tulessa. Palomiehet sinne paikalle katsomaan, että mikä siellä liestat lyö. Se on myynnissä se auto. Pelastakaa. Save the wheelie. Hiekkaa tuli ainakin nopeasti kylkeen. Oliko siellä vaan lasikuitu vai öljykö siellä paloi? Mikä siellä on? Puolen väliin asti rata todella näy.
tuleeko tuo portti silloin, kun se on otettu tuolla puoleen väliin autoa. En tiedä tarkalleen sääntöjä, mutta se selviää. Ja sitten kuluttua nähdään pisteet tuolta ylältä. 250 pistettä, joten ei tule täysiä. Hyvä yleisö, annetaan kunnon iso käy.